Tervetuloa arvoisa yleisö tähän vuotuiseen joululaulukonseptiin. Tässä pääsee laulamaan yleisö ja täällä laulaa kuoro ja täällä on myös yksittäiset laulajat. En kauan nähdä, että olet taas näin runsattu kuin tähtien yö, taivaan ehtoon.
kuningastas kohtamaan. Oh, it must have been.
Yeah.
taivas sylissäni. Joo, taivas sylissäni. Ja että vähän aikaa sitten maailmaan syntyi 7 miljardi ihminen. Kuvitelkaa, 7 miljardia. Mä en voi kuvitella tämä määrä.
Minä voi kuvitella tämä. Se on 50-60 ihmistä varmaan täällä nyt tilaisuudessa. Ja luultavasti joka ihminen tietää ja hyvin muistaa oma syntymäaika. Tai ei tämä hetki, koska se syntyy, mutta päivämäärä. Mut kuka tietää, koska on minun syntymäpäivä? Kuka tietää? No Pertti varmaan. Luulin, että Pertti tietää ja minun äiti. Äitini tietää. Mutta ei kukaan muu. Harmi. No minä tiedän äidin syntymäpäivä, Pertin. No muutama kavereita ja sukulaisia, mutta en tiedä yhtään teidän syntymäpäivä. No tiedän vähän, että Pentillä on maaliskuussa syntymäpäivä. Onko oikein? Oikein, katsokaa. Anneli, onko se elokuussa? Mutta päivämäärä en tiedä. Pirkko, onko syksyllä? Maaliskuussa. No, katsokaa. No, minä en tiedä. Se on mahdotonta. Ja 7 miljardia ihmistä ja jokaisella on päivämäärä. Tai syntymäpäivä. Mutta on ainoa henkilö, ainoa maailmassa. Ja joka ihminen, aivan joka ihminen tietää varmasti syntymäpäivä. Ja hän on Jeesus. Kuvitelkaa, kaikki tietää. Aivan. Ja tietävät noin 2000 vuotta. Ei unohda. Kaikki tietävät. Ja joka vuosi me kaikki ihmiset viettävät joulua. Eli tämä syntymäjuhla. Ja jos on tämmöinen iso syntymäjuhla, pitää tulla ja antaa lahja. Se on pakko. Ja kuvitelkaa, tavallinen ihminen, vaikka Kimmo. Ja kaikki ihmisiä, 7 miljardia ihmisiä, antavat hänelle lahja. Kukkia, suklaa, en tiedä, maljakot, en tiedä, jotakin vaateista. Tarvitsiko tavallisille ihmisille tämmöinen määrä? Ei. Mutta me kaikki joka vuosi antamme Jeesukselle lahja. Aivan kaikki. Ja joka vuosi. Mutta mitä me voimme antaa lahjaksi? Mitä? Varmaan isoin lahja on se, että me olemme olemassa. Ja meidän planeetta on olemassa. Ja elämä jatkuu vielä. Ja jouluna kaikkialla, aivan kaikkialla on tosi hyvä mieli. Ja jokainen yrittää tulla vielä paremmaksi. Ja me laulamme virsiä. Ja me laulamme joululaulu. Ja se on meidän lahja. Laulamme vielä. Laulammeko vielä? No niin. Laulamme. Kiitos. Yeah.
opiskelleet syksyn sinun johdollasi. Sinä olet tehnyt työtä meidän eteemme ja me olemme jotakin oppineet, hyvin monta asiaa. Valitettavaa on vain se, että me olemme unohtaneet myös melkein yhtä paljon kuin mitä olemme oppineet. Mutta menemmekö me eteenpäin ollenkaan, ei tiedä sitten sitä. Joo. Menemme. Hyvä. Se on mukava, kun sinä aina jaksat kuitenkin kannustaa meitä. Se on meistä jokaisesta on kiva sitten, kun tasapuolisesti meitä jokaista ohjaat ja ojennat. Ja jokainen huomaa, että me olemme kaikki inhimillisiä ja tarvitsemme aina vain harjoitusta ja harjoitusta ja harjoitusta. Tatjana kysyi minulta tässä kerran, että voisitko sinä laulaa juhlassa tällaisen laulun. Minä sanoin hänelle, että eihän siihen tarvitse opetella kuin sanat ja sävel ja vähän rytmiä. Ja minä sitten opettelin ne sanat ja sävelet ja rytmi, mutta jos Tatjana olisi saanut määrätä, niin ei minun olisi tarvinnut sitä laulaa, en minä sitä niin hyvin osannut. Mutta nämä meidän taitomme, kun ovat puutteellisia, niin olemme nyt koettaneet näyttää niitä ja tekin saatte sitten niitä arvostella. Ja toivottavasti edes jotkut laulut onnistuivat sillä tavalla niin kuin pitää. Ja tänä vuonna minä sitten otin tähän assistentin mukaan ojentamaan tätä kukkaa, koska tuo kukka kädessä on niin tavattoman vaikea halata Tatjanaa. Oikein kaksin käsin. Se on hyvä. Joo, oli hyvä. Kiitoksia. Minä voin sitä sen. Ja sitten on vissiin kahta. Joo, sano. No niin. Tämä tilaisuus on sitten päättynyt. Laulut on laulettu ja nuotit on kasassa ja käymme kaikki tuonne kahville kansalaisopistokulman tarjolla. Olkaa hyvä.